Terve. Tänään lauantai. Touhutaan tuossa yksi Sprinterin taksin suppariasennus ja sitten mä hölmöillään huikurin kanssa tässä vähän jotakin paskaa tuossa. Jotakin hukkaportin jousta ja launchia ja jotain semmosia hommia. Viime viikko oli täynnä vähän kaikenlaista, pari kytkiremonttia. Semmosta. Tuli viime viikolla vähän miehistötappia, että meinas tuli. Pieni kypärävaurio. En tiedä saisiko sitä näkymään. Ei se varmaan näy siinä videolla. Jossain tuo. Eikö näkyisi? Oli Nissani takarunko vähän lähempänä päätä kun kuvittelin kun nousin auton alta nosturille. Semmosta sattuu. Onneksi ei käynyt hullu. Oli jonkun verran tuota hilloa tuosta kupolista, mutta kypärän armuilla selvittiin. Mä tässä vähän niinku oottelen päivän hommia. Kello on 10. Auton pitäisi tulla joskus 11 pintaan. Ville kaiketti tullut ihan tuossa näillä näppäimillä. Katellaan minkälaisia hommia sitä tänne sitten. Jos sattuisi jotain mielenkiintoista. Kun selvisi tässä aika vähällä kuvaamisella tästä hommasta vaan nyt on tiltsi on sellainen, että mulla on täällä signaalikaapeli vedettynä ja teippailtuna ja sitten on valmistettuna tämmönen johtosarjan pätkä. Siihen haluttiin remoten väliin kytkin, niin sinne on piuhat sille vedetty. Alustavasti tehty tuo nivuaska vaan. Tuohonpa se pitäisi. Mulla on tuolla telineet kuivamassa ja se pultettaa noihin kiinni tämä JL-audion murkula ja tulee siis high levelin systeemiä käyttäen, kun tässä ei vahvareita on, eikä käytetä linjamuunninta, koska meillä tässä supparissa on semmonen linjamuun itessä. Niin silloinhan me käytetään semmoista. Semmonen laitetaan paikalle. Näissä aika vähän on oikeastaan mieltä sillä se kuvata näissä johtosarjojen tekoja ja varmaan joitakuita ehkä kiinnostais, mutta suurinta osaa todennäköisesti ei kiinnosta yhtään tämmönen nöyhyrääminen. Niin. Eihän me semmoista kuvata. Eikä tässä aina ehdi, mutta joo. Nyplätään kiinnikkeet tonne paikalle ja otetaan vaikka sitten vähän tommoista valmiimmasta paketista kuvaa ja videota. Jepulis. Sepä on siellä. Piuhat on piilossa tuolla. Tuolla noin. Ja saa jättää tänne. Sitten se laitettiin tämmöisellä tellingellä kiinni tohon penkkiin ja sille on katkaisija tuolla jemmassa, että saa tarvittaessa pois päältä. Sitten laitetaan loput rojut tänne auton paikalle ja sitten tehdään se klassinen nips-naps. Ja miltä se näyttää siellä takana. Tuohon kun laitetaan penkit ja noin. Olipa hyvä. Sinne se jääpä jemma. Sitten muihin hommiin. Ja sitten näihin aiheisiin. Katsotaan kuinka tässä taas käy. Kato vaan! Laakista sisälle.
Ei kyllä nyt ei kyllä ollut oikein viihdyttävä. Ei ollut oikein viihdyttävä juttu. Ei tarvi ollut kyllä viihdettä nyt tämä. Tähän tuli laakista. Joo. Mihinkäs ne tuli jemmattuu? Täällähän tuo kulukee. Unohtuna kiinnillään. Pyhällä hengellä. Tässä nyt yritän muistella, että... Mikäs rele tää on? Ootapa pitää vähän miettiä. Ei se oo bensa. Se on tuo. Enpä kyllä nyt itse asiassa muista. Öljypumpun rele on muuten tuo. Niin. Täällä on bensa. Niin on, se on siellä. Noinikkaasti. Tännehän meillä tulee tää Nivaska. Onkos meillä jossain töpöhäntiä? Oh. Mikä? Mitähän meillä on tässä? Jännittäviä kysymyksiä. Tässä on ainakin joku nippu. Surkein nippu ikinä. Täällä on Digital In 2 ja Digital In 1. Menossa ottaa tuota liitintä pois. Tiesitkö sitä? Mitäs nää on? Ne on niitä digitalinneja, mitä me tullaan käyttämään tähän meidän toimintaan. Mutta siis pitäisikö tän tulla tästä? Mitähän se? Jämäkkä. Ne ei oo Mersulla leikkinyt aikoina, kun on noita tehnyt. Haluutko kuulla veden tasauslaskun? Haluan. Tuleekohan kohta sanottua rumaa sana? Mie vähän luulen, että tulee. Voi vittu se. 533. Me on 1,5 tonnia maksanut vesiennakko. Tässä voi olla noin kallista. Joo. Eihän siinä ei voi olla. Ei vittu oo mahdollista. Siirretähän vähän tuon. Ei helvetti. 1,260 € maksettu ennakoita. Että ois niinku 1,800 € vuodessa vesilasku. Kallista. Onpes loppuiin.
Tuosta pitää nytten maanantaina soittaa. Tai vittu jotta, ei tuo voi olla totta. Joku homma tässä on, ei tuo voi pitää paikkansa. Ei oo aikomustakaan maksaa tuommoista laskua. Niin, hei, joo, tosissaan. Eli nuo on meillä vapaana. Mutta. Mitähän meillä voisi olla täällä vapaana, mistä me saatais tuo kännyväylä olisi tuo, mutta kun sitä ei saa. Minun mielestä ei saa sitä. Toiselta, tarviiko sitä saatanan vallo? Onko se nyt niin tarppeili? No ei. Hän se huomasi, ei toimi. Niin, kyllä se huomasi, ei. Perkaa. Mutta se lounge. Se vetää sitten tänne. Laskutusjakso 1.11.23-31.12.24. Niin, mutta silti on älytön, vaikka oiskin, mutta on ihan järjetön tuo. Ei voi pitää paikkansa, ei ole mitenkään mahdollista. Nyt pitää vähän konsultoida muita. Kysäsehän Tanjalta paljonko sillä on vuodessa vesilasku. Ihan siis mielenkiinnosta. Onhan niillekin nyt jumalata pesukoneja. Ihan sairastahan tuo. Niin, elikkä tästä nipusta vetästä. Haluatteko me vetästäänkö me ihan molemmat tuonne? Sitä tiedä. Tän mukaan ne vaan pitää kytkeä maihin, niin ne on niinku triggereinä toimii. Mitäs me sillä No, vetästä nyt sisälle varalta digitaalinen. Jos tarvii jonkun toisen kytkimen, haluaa vaikka rolling launchen tai jotain semmoista. Meidän pitää tää nyt siistiä tänään kanssa tässä joutessa. Niinku hyvin. On kyllä vittu maailman järjettömin vesilasku. Mistäs me päästään nyt nätisti sisälle? Tuolta. Vähän pitää tossa mennä. Sitten me mennään. Otetaan sinne nyt sen verran, että me saadaan sieltä jonnekin napille. Ota sille miten niinku minne näkisit sen napin tulevan. Kun me en tiedä, että pitäisikö ne. Minkäslainen nappi me laitetaan? Mulla on vaikka minkälaista kytkintä. Iso ja pientä. Se vaan vähän nyt riippuu minkälaisen sinä haluat. Vaihe keppiin. Niin meillä olisi esimerkiksi tämmöstä painokatkaisijaa olemassa. On mulla niitä pieniäkin. Se on nyt vähän, että minne se haluat. On se kyllä tuon vaihekeppikin vittu, kestääkö ne piuhat tulee ehden? No ei ne ainakaan pitkään kestä. Onko sulla näitä lisää? Sillä yksi.
Jostain nyt menee vituiksi tässä meidän hommassa. Hyvin vituiksi voi mennä. Niin tuohon. Niin. Voi vittu, tästä se tuli festivaali. Tästä se tuli festivaali. Sarjassamme punaiset hatut ja nenät. Taas jälleen kerran herään kysymään itseltäni kysymykset, onko tässä mitään järkeä? Todennäköisesti ei. Onko järkeä vai ei? Tuosta. Katon kulman kohilleesi. Otan vähän pystyn. Vielä vähän pystyn. Siitä kun kato. Ei mennyt paljon vinnu. Sitten mulla kyllä kävi mielessä, että no vittu, annettahan sen ajatuksen ehkä kuitenkin olla. Mitä? Näkee kuin villi. Onkos mulla muita kuin villejä ajatuksia? Eihän mulla oo kun paskoja ideitä, kun tuossa sulla sulle Sparko. Marko. Marko. Sparko. Jos mennä liiskanttinen rekeessä. Tuo on vähän tehdä isompi reikä ja upotetta. Tuo on kyllä vähän kokkelehan miten... Niin. Se on vähän semmonen. Mutta kyllähän se... No. Laitetaanko me tää? No, ei se voi ihan vaihtaa sen paskasta. Sitten Life vetää mua face. Marko. Joo, kato. Lähtikö se terskä jo sitä eri? Terselikuori juttu siltä. Minä. Sinä. Minä. Sinä. Minä. Nyt pitää laittaa siihen limpettiin. Meillä olisi tuolla pikalimpettiin jossain. Mutta ei vielä murjuta sitä itse asiassa paikalla. Nythän se on helpompi. Helpompi niin. Kato, lattialta löytyi johto. Tiedotus. Onpa hyvää. Kyllä se taas joku racing expertti, jos erehtyy kahtomaan, niin tuomihteeten toimi. Miten mä mitään väärää tästä? En miekään vielä, mutta kyllä varmaan jonkun mielestä jotta. Jonkun mielestä. Katohan kun meinasin kolvata tuon piuhan tosta. Etkö se ollut tarkoitus? Niin vaan kun meinasin kolvata tuon kolvin piuhan, niin sitä ei ollut tarkoitus kolvata. Joo. Marko. Bjurström. Sekä sä huutit, että nami ja Pekko Kiina. Eikö se ollut? Nami. Nami Marko. Tuo. Piti kertoa 2 kertaan käydä tuolla, niin sitten tajusit. No piuhat tuus. Tajusin, että se on mitään järkeä. Kato sinne mitään järkeä. Kyllä on taas vittu 2 apinaa.
2 apinaa touhuaa. Ymmärrä mitä väärää tässä. Ei ole sanottu mummoja potkimassa kyllä. Jonkun mielestä Pilaatti on tommonen klassikko. Mersu varmasti. Klassikkihan se köpinnu pois. Pilaatti on semmoista ja sitten ne kenen mielestä ei pilata, niin ei osata tehdä mitään. Ja tiikitän siihen. Kyllähän se tiit. Minä hommattiin. Kyllähän se tiit. Myös on yritetty. Miekin yritän joka päivä. Yritän sopeutua tähän yhteiskuntaan parhaalla mahdollisella tavalla. Samoin. Ollaanko me kakkosluokan kansalaisia? Olla. Just meinasin mietin ihan samaa, että me ollaan kyllä tämmösiä Ihmispaska. tämmösiä vitun B-luokan räpäitä. Onneksi ei P-rapun räpäitä. Niin. Vois ne asiat olla silleenkin. Tosi juttu. Katohan Jani Petteri sen. Mä tein tämmösen, mutta nyt pitää tuotien tuot. Menisikö tuo vielä vähän pikkusen hiljemmalle? Kuulee paskaputkan parhaan. No köhkiä kyllä, nimenomaan nimen ja... Onko? Eipä se varmaan on. Tämähän on Todd Nack Ein Katastrof. Mataa! Vataa! Tule vaan hyvä. Oink. Neukko. Laitetaan siihen tämmönen... Suojateippi. Niin. Tulee hieno. Joo. Minä en olisi halunnut tähän tehdä yhtä liitintä tai liitosta, mutta minä en myöskään halua tehdä tätä tuon kytkimen kolvasta tuolla auton sisällä. Niin nyt meillä tulee siihen sitten liitos. Go! Go! Menee! Ai että nyt kyllä näytän tämän. Ai että. On hyvä. Ainakin meidän mielestä on hyvä. El Clasico. Se on vähän limppi. Onko se limppi? Minkälaista limppua haluat? Kypäräkippeen. Eikö kypärä? Ottaa kypärä. Niin otin vähän takaa laittaa kypärä. Ei oti tähän kypärä. Hyvä se on välillä. Mukavaa. Keltähän pitäisi ottaa kypärä, että saisi semmosen inhimilliset vesi. Vittu mii en tiedä. Ei. Paljon sinulla on vuotten vesilasku? Vesiennakko on 500 € kuussa ja nytkin tuli palautuksia. Joo. Itehän niin maksan 90 € kuussa ennakko. Joo. Eihän tuo voi olla. Sanokaa nyt joku muukin. Vittu. Ei pysty. Ei voi olla rivitalo 3, jossa vittu. Ei, me on monesti vaan hyväksynyt. Me on... No se asuu sillä saatana teillä vissiin.
On monesti, me on vaan hyväksynyt sen, että näin se on, mutta en vittu. Ei voi olla. Ei oo mahdollista. Hiljainen hyväksy. Olla tuommoinen se vesilasku. Ei vaan pysty olemaan. Niin en enää vittu suostu uskomaan. Että se on silleen se asia. Asian laaja. Mille kaverille, kun tämän munan vaan lähettynyt, vaan laittaa semmosen kurku siihen senssuriin. Se meni tuonne maistoriin ja siinä ei ollut sitä sensuria. Määkäläinen larautteli suihkussa annellisena ja sitten alkoi tulla viesti, että miksi sulla on vittu alasten kuvaa täällä maistorissa. Nyt joku väärin motiivi. Eipä ollu! Saatana. Sen jälkeen hän Playboy-talloon kyseli töihin. Mitä? Hugh Hefneri kyseli Playboy-talloon töihin sen jälkeen. No eihän kyse. Se mäisi liiku. Oi voi. Oi voi. Rattalahdestähän ne saitte heti saa. Käytännössä sehän poiki vaan mulle lisää töitä. Se pikku vahinko. Niin. Ei sitä aina arvo. Ei sitä. Paljon tinasin, paljon pilasin. Lopulta kolmini kyllä. Kyrpäni koveri. Mä aina puhuttava kyrvistä ja pyllyistä. Tuota pitää varmaan iteltä hiljaa kysästä. Jaa. Voit kysyä sitä hiljaa itseltäsi. Joku sanois kuullut muuta. Niinkö? Muista miksi. En muista miksi. Ei muistikuva. Kato joku noniin. Taasko se on? Taas meinas mennä. Vittu mie pääsin yli tästä kikkelijutusta. Meinas mennä kikkelijutuksi. Missä se on kikkeli? Pippeli hyppeli pitkin siltä. Taas meni kikkelijutuksi. Ai niin ne töspelit. Sex Machine. Vähän tää tuokkissa. Se on. Vittu ei muuten oo. Mitä vittua? Mitäs mulla on tullut? Mitä vittuu? On Arto Parsu. Ollaanko me nyt vitun vammaisia? Olla. No tää nyt vois saatana näin vaikka. On kyllä aika varma, että oli tässä. Niin olikin. Ja tuo oli. Kes se yksi tapskeli jäpi vajaaksi? Sulla ei oo kaikkia varusteita. Vitun köyhä. Kulnumi vähemmistä. Kuus. Seksuaalivähemmistä. Sulla ei oo eliittiluokan Meyersonit, kun sulla ei oo kaikkia. Kato, kun ei mennä reikkää löytää. Sillä vieteri syöttäisi. No mikä vittu tässä on? No, vittu löysää mun nää vitu hankala laittaa. Se oli lukossa. Nyt se sujahtas. Tuo oli kyllä aika tyydyttävä. Kyllä ne on Mersulla miettinyt, että se kun Jani poika ottaa Jaanis Petteri, niin Jaanus Petteri. mikä ne pojat minun nyt ikinä haukkukaan. Fuck me daddy. Tekis mieli vähän röyhtistä, mutta ei jaksa. Pierästä tärskättä. Tässä, mutta ei tässä on meillä muuten kiinni. Hieno juttu, Hermanni. Joo. Joo. Kyllä tästä tuli tehty vimpan päälle pasko. Tän nyt jäi 16 metriä tätä piuhaa jouta. On tiukat ajat ne revolvetille pienen piuhutkin. Niin sittenkö? Päivät on luet.
Niin. Säännöstä äijän jälleen kromuurata kuorma. No voi koira. Anteeksi, sain juuri viestin. Kyrpääni. Ja taas meni pohjaan kyrpään. Kukaas teki munan peukki? On varma. Sitä niinku jotenkin sallaa halaajia. Kiellettyä hetelmää. Vähän temmeitä kanssa. Mehän pitäis nyt uskaltaa laittaa se launchi tohon. Niin pitäis. Pitäisikö meidän se purkki laittaa? Joo. Kokeillahan. Vieläkö se tekee? Vieläkö se tekee sen mitä pyydettiin? Niinku nappi voi. Mä en tiedä pitäisikö tuota puottaa satassa, kun tuossa on että normaali sata. Mut se oli defaulttina 200. No kokeilla. On parempi, on. Vittu mikä pauki. Joo. Eiköhän se on hyvä. Ei myöntää hukkamasti joutaa. Ei kai mennä ruveta. Sitten viisaammat saapi kertoa tietysti, että onko nuo sinne päinkä. Ei ne varmaan oo. Eikä tää varmaan tarkennakaan tuohon. Niin. Se paukku. Aukaise vaan vähän. Ui! Mennäis tulla taas sairasloma. Tulee mustaa paskaa tulta. Tää? Niin sillä mahtaa olla. Tää on mun puhelimellakin päällä. Sitten särkyy venttiilit kohta. Kaksin kamera. Ootahan me pitää opetella tällä kuvaa. Pitääkö painaa pois? Jumalauta mikä pauke. Ja kylmä. Joo. Eikös tässä taas yhdelle päivä? Ollut homma. Mersu paukkuu ja molemmat mersut paukkuu. Tossa pakku suppari, tossa pakku putki. Niin. Pakkaillahan romuut autoja. Enköhän mä kotona välillä. Tuosta ja. Eikä siinä. Seuraavan kerran.